metsäkone nostelee heiniä. Paalissa oli vähän kosteita heinää, niin näkyy metsäkone käymään siihenkin hommaan. Mikäs siinä? Mikäpä sen parempaa? Sillä voi tehdä kaikenlaista. Paskaa mitä ensi kesänä perunalla, että pitäisi laittaa enemmän perunaa kasvamaan, mutta siihen pitäisi joku konehomma, eihän sitä jaksa meikäläinen kuokkia. Artsi on näkyy tehnyt loput puut, kerkis vain tuon lumeen sattaa. Nyt on semmonen hämärä hetki. Hämärän rajamailla. No on kyllä niin hienon näköisiä nuokin autot tuossa. Varaosa autot. Varaosa pyllikki. Varaosa datsuni. Ja vielä sitten tuo Ramblerin varaosa. Puut on näkyy tuohon mennyt nyt. Kauniin näköistä on tuo metsä täällä. Tää on semmonen sininen hetki. Mä se Artsi vielä tuonne nosti ne. Oho, sillähän menee iso kasa heinä kerralla. Tästä kahtoen näyttää ihan hyvältä tuo heinä, mutta kyllä se jos heinässä kosteutta on, niin ei se ole sitten hyvä. Nuo oli mitä viimeksi otettiin, niin tota, ne oli niitä kosteempia paaleja. Mutta oli kolme semmoista vähän semmoista, niin tota, ei ne oikein ollut. Ei aina tässä paali ollut, mitä otettiin. Nyt uhkaa. Kun on se hyvästi tuo heinä, niin menee maaksi jälleen. Kanat saapi sieltä ehtii matoja. Viimeistään keväällä. Aika viileä ilma on nyt. Jotenkin nyt se lumisää loppuu ja täyttää pakasten marveita. Vaikuttaa siltä. Mikä se nyt lähtee? Metsäkone on joka hommassa hyvä. Se on kyllä ihan käyttökone, se ei ole koristeeksi tehty. No, sait ne märät heinät hyvin nosteltua tuolla pois. Tuohan on hyvä, tuollahan on happalne. Tai siis, ei ne happale, vaan mitenkä ne oikein käypikö ne sitten.
paskan kanssa käyvät ja maatuvat maaksi jälleen. Olkaahan tulla tuolla kärrissä yksi ylimmäinen reissu, kun tuohon kärrympele vehdassa. Joo. Sehän voi jää vejäästä. Ai niin, minun piti laittaa lämmöt päälle tuonne ompelimoon, tai siis vähän isommat. Jos tulisi taas tänään tänne töitä tekemään. Mie se yöksi taas laitoin tässä lämmöt pienemmälle ja nyt pistetään 17, sillä sitä tarkennee. Enempää ei suoda lämpöä itselle. Kyllä sitä tarkennee. Jos ompelisi niitä housuja, mitä eilen leikkasi esimerkiksi. Joo. Jättäisikö tähän vaan ulkovalon näin, niin näkee tulla tänne. Mitkö se nyt män silleen, niin kuin pitikin. Perhana, kun auto on noin lumeessa nyt. Tuo ei ole yhtään kiva, mutta minkäs pirun teet? Nyt se jäätää seuraavaksi, nyt pitäisi melkein puhistaa tuo auto. Vitsi. Hitsi sentään. Missähän lienee? Harjata sen. Ai, kun on jo ovet melkein jäässä. Näihin pitäis varmaan laittaa jotain. Jos tää lumeetu, kun ei saa lumia pois. Tämmönen tynkä tänne. Katso, kun on täällä lunta. Sehän vie paljon enemmän dieseliä. Ja kun siellä lähdet laittamaan. Lähtihan se tietysti, pitää lähteä perään. Aijaa, no kato! Tuo helpotti sen. Eihän täältä niinku kukkaa saa lunta pois. Tääs olla joku jättiläinen. Oosti vai on tää harja? Sentään. Tästä mie en pidä. Helvetti, tuon auton kanssa hermot menneen mulla nyt kyllä. Keskiovi on jäässä. Osaatko se katoa alle tuo auto? Eikö? No kyllä taas menee kaikki päin persettä. Vaihtelun vuoksi. Oho. Millä vitulla me saan tuon aallon oman aallon? Tää on parempi harja sieltä, kun ei tuo harja pyörii käässä, kun heti kun vähän harja, niin se rupeaa pyörimään se harja. Hermot menee tommosesta. Kun se auto kato alas. Jäätimään piti jättää. Voi vittiänä sen. Nyt jos on tämmöstä paskakeliä, niin ei tuu helvettiä. Löytyyköhän se minkäänlaista ressu? Löytyykö itsensä ruveta laittamaan ressu? Näpiikin jääty. Millä me saadaan tuo auto ovi auki? Mikä ovi sitten? Tuo harja pyörii kuin puolukka siellä yhdessä paikassa.
tuo pitkä harja. Se kato, heti lähtee, kun se on joku teleskooppa. Kamera, kun sä näet tämän vallon, jos sinä nyt satus... Jostain narroa tuossa lampoilla. Joo, satus olemaan virtaa sen verran. Kaikki menee pieneen tänne. Oh, oh. No siinähän on, hei, siellä on koira sillä puolella. Se varoa sinne. Asetuksia muutella. Jos nyt vähän aikaa pysyisi tuo virta, kun tääkin oli vasta virroissa. Kun... kyllähän se tässä näet, mutta tuolla sinä et näe. Paistaako tää silmiin? Voi hitsi viekkä. Mensi, että lähde ompelemaan, mutta näkö tässä joutuu tuon auton kanssa tappelemaan. Aina jotain muuta. Ei sillä pääse lähtemässä tarvitsi vaan. Ovet jää siihen muuta. Pitäisikö tänne ajaa tuo yksi tuonne? Mutta millä me mitataan mahtuu, kun jollain mitalla pitää katsoa mahtuu, kun se auto tuli. Kyllä me luulisin, että se mahtuu. Mahtuu se ihan vähän. Se on sitä mieltä. No sepä sille. Ei sillä ole mitään lenkkiä muuta kuin rungon päässä. Sitten sinne. Olkoon sitten siinä mukoma paska. Kyllä tää talvi on paska, mie kyllä vihdoin. Tää se tuu mistä mitään. Ha ha ha.
märäitä. Arva, onko mulla märäitä kylmäkö käsiä ja pitäis vielä paskat laittaa, niin on vielä sinne menossa. Minä nyt en tätä tietenkään osaa oikein laittaa. Suurin piirtein voi arvata. Tallessa ennen. Mitäkö pitää? Joo, Jonsson. Täysin epäsopivana. Nää vaan kiristä kovasti, kun tuosta puolet harkuu. Mietitään, mihinkä siihen laitoit näitä? Ja silloin kun runko tulla alle, kun könyy. Runko? Tässä kärvissä. Ai jaa, pitäis ne mennä alle. No. Milläs polvilla no, sille kumarret, kun ei paskapolvet vei. Paskapolvet ei taju. Hauskaahan tää on, eritoten hauskaa. Hauskaa homma. Laitan tätä jo vähän tänne, niin näyttää sulle valoa täältä päin, jos näyttää. Ei hitsi miten kylmää käsiä ja kun pitää vielä olla takki auki, kun ei tällä voi mitään tehdä tällä takia. Ja inhon näitä takkeja, mitkä nousee sinne ylös. Mitenkä nää hanskat? Tässä on autossa. Voi voi. Mennään ressut voimaan. Alkaa ressut olla vähissä meillä. Niitä on niin paljon noihin puihin käytetty. Niin, kun näitä ressuja, kun tuolla ei oo moni muuta. Niin, no ei, no on paskoja, ei ne kestä muuta. Onko tuo, se niinku se mikä on se hoppeväri, niin onko se vähän niinku paksumpi, että onko nää ohuvempia nämä? On tuo, tää on tuo vähän paremmin on. Paremmin. Niin, on vähän, on tommonen vahvempi. Tuonne mie en pääsis muuta kuin istumaan suoraan maahan. Ei tee tuommoista asentoa enää. Kyvyytö M. Ajattelen sulta meidät polvet, niin se et pystyis enää harrastamaan. Ja se ei joudut könyjämään vaikka missä. Mitäs nosturihommat? Sitten. Kyllähän sitä pääsi siitä. No, kyllä se on taas alkaa tää tappelu tän lumeen kanssa. Ota, miekin voi sitä piedä, mutta kunhan me saan tämän. Sitten joku myrkky tulee rettiin. Niin se varmaan retti. Sitten hermopalloa Arsille. Minullahan pallaa helposti hermot. Minä ei tarvi siihen paljon kassitykkätä.
haassa kuin revoa syöttikin. Niin kun on rehu paalissa. Vaikka ei meillä ole sitä rehuainetta niissä, mutta kyllähän se kääminen tulee aina paalissa. Niin ja sitten kun totes loppupaalissa on vähänkään huono, niin, niin narut on siinä. Niin on, narut on siinä. Ja... se on tosi... tuosta yhdestä meni tosi paljon pilallista. Tai silleen, niin kuin, että ei voinut antaa sitä märkää. Mutta nythän ne pitää nämä reimat kahtoa. Talvella niitä ei voi. Tosi taas se talvi tulla. Joku se tää kohta pysyy. Joku tähän pitää varmaan liittää. Joo. Mitä te lepäset on aalto ole aalto? Pitääkö se lämmittää, jolla menee niitä tiivistä? Kyllä on oikeasti semmonen auto, että tää voi pitää lumen alla, me ei ihan tiedä tänne. Siinä tulee semmonen keko päälle, että mennään pilalle. Me saisin sen oman auton, niin sit tuossa on ollut katoa tuossa koko ajan. Tänne toisen auton. Ja posni hakee sen auton muuten, korjuu sen. Ei. Nerokasta. Kyllähän sitä talvea ihailla ja lunta ja kaunistahan se on, mutta kyllä se hankaloittaa asioita. Se on eri juttu, kuka asuu tuolla lämpimässä kerrostalossa. Enpä siitä huolimatta haluaisi olla, joka asuu. En minäkään, en todellakaan. Ei meistä ole kerrostaloa. Se on ihan tosi asia. Ei, ei. Maalla pysytään, vaikka viimeinenkin menis polovi tai muu. En aio lähteä ikinä mihinkään hoitokoteihin vanhanakkaan, enkä mihinkään sellaiseen yhteisasumiseen. Ennemmin muutan korpeen ja kuolen sinne. Siusta en tiedä. Kuoletko auto alle vai päälle? Varmasti joku hitsauspilli kädessä viimeisen kerran hönkäsi. Niin, no sehän on onnellinen juttu. Niin, saappat jalassa ja harrasten parissa. Mie nykähän ompelukoneen päällä. Tai sivelin kädessä. Tai silloin ei saa olla enää eläimiä. Sitten sitä joutua. Siis no niin. Siinä edes vähän aikaa. Olisiko se pysyis? Niin sitten pysyy. Niin, kyllä se lumisen pysyttää. Ajat se sen koneen, jos sä katsot tuon auton oven. Uskaltaako sitä aukasta mitään? Otan salangan pois. Loppuu virrat kokonaan. Mutta...
Joo. Sieltä klupa. Mitä se vielä? Aha, sinne jää vielä naruja. Eikö hanskathan sinne jäi? Hanskat kastu. Joo. Mitä? Tuoko se semmoisen äänen? Mitä mikä ääni pulppu? Tuo pulppu pääsi semmoisen O-ääni. Sehän voi korrella mahdollista. Keskiovi on jäässä. Kuski ovesta en tiedä. Minun pitää käydä toiset hanskat, näpit on niin jäässä, että nyt se harja jää käteen. Sehän lähti hyvin käyntiin. Minä olisin kyllä puhdistanut tuon ikkunan, mutta enpä kerinyt. Saapahan nähdä, että tuo oma auto kääntyy.
käydä tässä. Minkä käyntiä, hyviä käyntiä. Aina minä tuun kohta hommille. Joo, joko. Joo. Tästä takaovi jäätty. Tää ei oo pakko käydä. On se nyt vähän parempi noin kuin tuossa. Polkupyörät joutu äsken ulkosäilytyksessä. Ai jää, polkupyörät. Niin ne yhdet. Ne oli tuolla... Tuolla perävaunussa, kun silloin ne ressut takana, ja ne on toisinaan näyttäytynyt niin tiukka, niin ne lenti tuonne mehtään, nyt ne on siellä. Jaa, se viskasit ne. Eihän nyt yhkä elukka niihin vaan nyt kompastu. Pitää käydä paljon paremmin. Joo.